Tervetuloa Sysmään, Valittulan kylään. Tässä on kylän kantatiloja Arvela-niminen talo, joka on nykyään kulkee nimellä Uusi Arvela. Keskitytään tänään tämän tilan eri rakennuksiin ja niiden kunnostamiseen. Mukana mulla on täällä Niko Palonen, joka on rakennuskonservaattori. Tervetuloa. Minä kiitän kamalasti. Mukava tulla Sysmään. Kiitos. Ja minä olen Maarit Ollila. Lähdetäänpäs tutkimaan, mitä kaikkea tämä pihapiiri sisältää. Nyt ollaan tässä talon viljakuivaamolla. Vanha hirsinen 30-luvulla rakennettu rakennus, jossa on tulisia ollut ja sitten tällaisia viljankuivaukseen tarkoitettuja osastoja. Mitä sanot tästä? Vaikuttaa vähän romahtaneelta. Onko tälle tehtävissä jotain? On siis ihan tavallista sinänsä, että vanha rakennus hakee paikkaansa. Ja etenkin nämä toisarvoiset piharakennukset, ne on paljon kevyemmin perustettuja kuin nuo varsinaiset asuinrakennukset, missä on ollut ikään kuin ihmisen elämä kiinni. Ja viljakuivaamoille, niin kuin tässäkin todennäköisesti on tämä toinen pääty, on alun perin ollut riihi, niin niille on ollut ominaista palaa, että ne on tarkoituksella tehty tänne pihan perälle ja sitten tosiaankin, kun niitä on palanut, niin niitä ei ole rakennettu alun perinkään yhtä hyvin kuin muita rakennuksia. Mutta että noin äkkiseltään tässä on tosiaankin perustukset on painunut, rakennus selkeästi paikkaansa, mikä ei sinänsä ole ongelma, että meillä hirsirakennus kestää kyllä mahdottoman hyvin vääntymistä ja painumista. Se saadaan ryhdistettyä kyllä. Ja tämänkin kokoisessa rakennuksessa tässä on useampi 100 metriä hirttä, niin jos sieltä on mennyt joku 10 metriä hirttä lahonnut, niin se on edelleen korjattavissa ja tehtävissä. Hirsimies pärjää tunkilla aika pitkälle, eli ei tarvita sen enempää konehommia. Jos kivijalkakiviä ruvetaan mulkkaamaan ja nosteleen eri asentoon, niin sit auttaa kamalasti kaivinkoneet ja vastaavat. Mutta että noin yleisesti ottaen moottorisaha ja tunkki ja pirusti puutavaraa, niin hirsimies pärjää kyllä. Mennäänkö katsomaan vähän lähemmin tuonne sisätiloihin, että mitä siellä oikein on tapahtunut ja mitä siellä on tehtävissä? Mielellään, kiitos. Nyt ollaan täällä sisätiloissa. Ja puhuin tuossa viljakuivaamosta, mutta sinä käytät nimitystä riihi. Mikä saa ajattelemaan, että tämä on riihi? Joo, meitillä on tässä nyt kaksi selkeää merkkiä, miksi tämä on riihi. Eli ensinnäkin on se, että täällä on kaikki sisäpinnat on pikimustia. Tämä on saanut nokea ihan hirveästi. Täällä on ollut kiuas, millä on lämmitetty ja kuivattu nämä viljajyvät. Ja tämä toinen merkki tästä riihestä tosiaankin se liittyy siihen, että kun täällä on tätä nokeasavua ollut, niin jollakin se savu on tuotettu. Ja meillä on kulmassa jäljellä edelleen vanha kiuas, mikä on toiminut tosiaankin tässä lämmityshommassa ja kuivaamisessa. Todennäköisesti ei ole ihan alkuperäinen, mutta ei ole uudenkarhe, on selkeästi mieluummin vanha kuusi. Eli siinä on pidetty tulta sitten ja sillä lämpimällä ilmalla kuivattu vilja. Kyllä, sitten on puitu tässä lattialla. Hyvä. No täällä on pientä vauriota katossa. Mitäs tästä sanot, onko tämä korjattavissa ja millä tavoin? Niin meillä on pistemäisellä alueella on kosteusvaurio, eli vesikatosta on tullut vesi lävitse jossakin vaiheessa. Voi olla, että katto vuotaa vieläkin, se tällä hetkellä ei näy märkyyttä tämän vaurion yhteydessä, mutta se on hyvin pistemäinen. Vaurioalue on ehkä 2 neliötä. Niin ei silloin ei vaihdeta tätä koko välipohjarakennetta, vaan tehdään pistemäinen korjauskohta. Tämä vaurio osuu kantavaan niskaan, niin ei lähdetä vaihtamaan koko niskaa, vaan tehdään häneen niin kuin jalka olisi katki, laitettaisiin kipsi jalan ympärille ja laitetaan lapalankut, 2 isoa lankkua kierretangoilla kiinnitetään tämän vaurioituneen niskan molemmille puolille, kiristetään tangot ja me saadaan tuettua tuo, niin se niska menee sen jälkeen kyllä maailman tappiin asti. Ja sitten kun me ollaan se tuettu, niin sen jälkeen nämä on halespuolikkaita eli haljaksia, minkä päällä tuolla on lämmöneristys, niin uusitaan tuosta pistemäiseltä alueelta noita vaurioituneita haljaksia. Tehdään jatkoskohdat viereisen niskan kohdalle. Tuolla nyt ei tehdäkään jatkosta, se on niin lyhyellä alueella, mutta että vaihdetaan noin 3 metrin pätkältä arviolta 4-5. Lattia on kastunut tuosta vauriovuotokohdasta, mutta se on taas kuivunut. Se on niin paljon ohut se rakenne, että se ei ole ikään kuin ehtinyt lähteä vaurioitumaan. Se mikä on kastunut on päässyt kuivumaan. Just, ja puuhan elää hyvin myöskin vuoden aikojen mukana ja kestää kosteutta aika hyvinkin. Puuta ei tarvitse periaatteessa kosteudelta suojata. Yleensä puu suojataan sen takia, että ihmisen silmä tykkää katsella maalia ja laudotusta ja muuta vastaavaa. Semmoinen huomio tehtiin tässä tosiaankin
On tavallista, että kun perustukset painuu maan sisään, niin rakennus lähtee laskemaan. Ja nyt tässä on painunut hyvin voimakkaasti aukon toiselta puolelta perustuskivi, jolloin on taas niin kuin aukon yläpuolinen hirsi jäänyt paikallensa. Sitten taas alapuoliset hirret on lähtenyt laskeutuu, niin silloin meillä muodostuu tämmönen rakoseinä. Ei ole periaatteessa paha asia korjata, eli yksinkertaisesti tunkkia tää tottelee. Nostetaan seinä ylös, tarkistetaan rakennuksen suoruusasema silmämääräisesti sopivaksi, passataan muidenkin kivijalkojen korkeuksia ja alkaa olla niin kuin ikään kuin rakennusryhdissä se jälkeen. Nyt ollaan tämän vanhan navettarakennuksen edustalla. Tässä näkyy vuosiluku 1914. Tällaista vanhaa harmaata graniittia, isoja lohkareita, ilmeisesti paikkakuntalaisia kiviä. Kerropas tästä jotain. Onko tämä rakennus historiallisesti arvokas? Kannattaako tämä säilyttää vai kannattaako purkaa ja käyttää vaikka pihareunuskiviksi noi kivet? Lähtökohtaisesti periaatteessa kaikki pihapiirin rakennukset on aina säilyttämisen arvoisia. Ja tämäkin kun on kivirakennus, niin siinä on hyvin paljon sellaista ikään kuin mikä on maailman tappiin asti korjattavissa, koska kivi sinänsä ei kosteudesta vaurioidu. Tässä nyt nähdään, että rakennus on selkeästi taas kerran hakenut paikkaansa. Kivissä on tapahtunut liikkumista, rakennuksessa on muodonmuutoksia, mutta näitä pystytään ihan yhtä lailla kuin hirsirakennuksella, näitä pystytään ryhdistämään ja tekemään kyllä. Mutta että katsotaan hiukan tarkemmin, että mikä homman nimi on. Ja kato, kyllä toi pullistunut. Se on niinku, on. Miten tämmöisiä korjataan siis? Mitä tälle pitää tehdä ennen kuin tämän voi ottaa käyttöön? Täytyy tietää se käyttötarkoitus ennen kuin lähdetään remontoimaan. Eli nyt näkyy hiukan huonosti, mutta täällä on tosiaankin lattiat on tosi rikki, mikä taas kerran on hyvin ominaista tämän tyyppiselle rakennukselle. Nämä lattiat on tehty aikana, siis nämä on betonivalua ja nämä betonivalut on tehty aikana, jolloin ei ole käytetty raudoituksia betonissa. Ja kun eläimet on lähtenyt täältä rakennuksesta viimeisen kerran pihalle, rakennus on jäänyt kylmenillänsä ja routa on päässyt heti puraseen ihan eri lailla rakennukseen. Niin nämä on todella rikki nämä lattiat, niin täällä ikään kuin määritetään se käyttötarkoitus ensin ja sen jälkeen ruvetaan miettiä, että millaisia rakenteellisia muutoksia tarvii tehdä. Käytännössä täältä puretaan näitä karsinarakenteita, puretaan nämä lattian jäänteet täältä pois, tehdään kapilaarikatkokerros lattiaan, lämmöneristys siihen päälle, uusi teräsbetonivalu ja sitten ruvetaan miettiä, että millaisia välipohja- ja yläpohjarakenteita tarvitaan, että tarviiko saada lämmöt päälle ja näin päin pois. Navetoille on hyvin tyypillistä se, että niissä on kosteusvaurioita. Lehmät on ollut isoja eläimiä, niiden kosteustuotto on ollut valtava. Ja sitten taas se, että ne on ihan yksinkertaisesti, kun ne on ollut parressa kiinni, niin ne ovat pissanneet ja kakanneet tähän paikoille, että tämä on ollut tosi kostea. Kivirakenteet kestää sen kosteuden kyllä, mutta kaikki nämä puurakenteet, mitä täällä on, niin niissä on tapahtunut vaurioitumista. Eli siinä ei periaatteessa esimerkiksi tässä yläpohjarakenteessa, niin siinä ei ole juurikaan mitään säilytettävää, se joudutaan valitettavasti tekemään hyvin pitkälti uudestaansa. Ihan jopa niin kuin kantavia rakenteita myöten. Mutta se on taas kerran se on ihan normaalia kunnostamista ja se pystytään tekemään. Nämä kiviseinät kestää kyllä sitten taas sen kuorman, mikä meille uusille välipohjarakenteista muodostuu. Tämän kanssa pärjätään kyllä. Siellä on perusmuurirakenne on pettänyt, hiukan liian kevyet ollut kaivuutyöt, kaivantoja ei ole koneellisesti täryytetty ja tämä on ikään kuin kylmä puoli tästä rakennuksesta. Niin siellä on tapahtunut routimista ja painumista, niin on hyvin voimakas muodonmuutos täällä takaseinässä. Tää ei enää tunkilla, tää ei oikene, eli me ei saada konevoimalla sitä painettua paikoillensa, mutta sen jälkeen on edelleen lääkkeenä se, että kivet periaatteessa numeroidaan, merkitään, dokumentoidaan, tuetaan välipohjarakenne väliaikaisesti paikoillensa, otetaan konevoimalla kivet pois paikaltansa, tehdään teräsbetoniperustus tuonne alle ja sen jälkeen ruvetaan muuraamaan näitä alkuperäisiä kiviä alkuperäisessä järjestyksessä takaisin paikoillensa. Kakkosvaihtoehto, että tehdään hiukan syntisempi korjaus, eli hävitetään yksinkertaisesti alkuperäistä kiviseinää niiltä osin, kun se on kaikista huonokuntoisinta, ja tehdään siihen nyt sitten harkkoseinää tai tolppaseinää tilalle, ihan siis puurakenteinen tai moderni harkkoseinä. Kyllä näistä niin kuin vaihtoehtona kaikista kivin on se, että korjataan tämä ikään kuin alkuperäisellä tavalla. Pystytkö sanomaan hinta-arviota sellaiselle? Ja kuinka kiireellinen remontti tässä on kyseessä ja mitä tälle kannattaisi nyt väliaikaisesti tehdä, jotta mitään lisää vauriota ei synny? Periaatteessa nämä väliaikaiset toimenpiteet on semmosia, mitä täällä on jo tehtykin, eli tänne on näihin kantaviin rakenteisiin on tuotu uusia väliaikaisia puutolppia, taitaa olla osittain jopa rautatolppia, mutta että niillä ikään kuin on varmistettu tämä välipohjarakenteen paikallansa pysyminen, niin
tämän tyyppisiä ratkaisuja tässäkin tehdään ikään kuin, eli on periaatteessa kiireellinen korjaustyö, mutta todellisuudessa sitä voidaan lykätä hyvin pitkälle tulevaisuuteen, kun tuetaan tätä seinärakennetta. Tuolla on puiset hirsirakenteet on kiviseinän päällä, kun ne otetaan tolpparungoilla tuki ikään kuin siihen alle, niin kiire loppuu noin niin kuin suurin piirtein siihen paikkaan. Tässä on tällainen tiiliseinän pätkä, joka on pikkusen päässyt halkeilemaan. Onko tälle tehtävissä mitään tai kannattaako tehdä mitään? Nämä on lähtökohtaisesti nämä kaikki muodonmuutokset, mitä täällä on tapahtunut, niin ne on lähtökohtaisesti vanhoja. Eli tässäkin nähdään, että seinä on liikahtanut, kyllä siihen on tullut parin sentin rako tuon halkeaman yhteyteen, mutta kun se on taas kerran vanha halkeama, niin sitä ikään kuin ei automaattisesti lähdetä korjaamaan ja se ei tarvitse korjaamista. Pikemminkin ikään kuin keskitytään siihen, että seurataan sitä. Laajeneeko halkeama, lähteekö seinät kallistumaan johonkin päin ja pienen seuraamisen, eli sanotaan, että vähintään 1-2 lumitalven jälkeen tiedetään se, että onko se paikallansa ja jos pysyisi ikään kuin seinä paikallansa, ei tule muodonmuutoksia, asia on täysin vaaraton. Vaikka meillä on juotosbetonia ja muuta vastaavaa olemassa, lastia ja sementtiä, niin meillä ei ole olemassa sellaista ihmeliimaa, mikä nämä seinät tavallaan liimaisi sillä lailla tiiviisti yhteen, niin taas kerran tässä on mukavampi ikään kuin lähteä sietämään asiaa. Nyt ollaan päärakennuksen sisällä ja tämä on ilmeisimmin valmistunut 1906. Kerrotko vähän, tämä on ollut 10 vuotta kylmillään, että mitä vaurioita tälle on ehkä voinut syntyä ja mitä tälle kannattaa tehdä ja mitä ei ainakaan kannata tehdä, ettei pilata vai tarviiko tälle tehdä mitään? Meillähän on semmoinen kiva tilanne nyt, että täällä on jossakin vaiheessa kuluneena vuosikymmenenä sisäpinnat riisuttu jo pois. Eli tää on pääosin hirsipinnalla nämä pinnat täällä rakennuksen sisäpuolella ja puu kestää mahdottoman hyvin luonnollisia kosteusvaihteluita. Eli täällä ei lähde pahvitukset tai levytykset repeilee ja roikkumaan. Ei synny ikään kuin valumajälkiä, kun kondenssikosteutta muodostuu rakenteisiin eikä mitään tämmöistä. Ja tässä nyt kun lähdetään miettimään, että mitä tälle rakennukselle tehdään, niin taas kerran lähtökohta on se, että mietitään käyttötarkoitusta. Tuleeko tästä kesäasunto vai jatkuvaan asumiseen tarkoitettu rakennus? Halutaanko panostaa energiatekniikkaan vai perinnerakentamiseen? Niin tässä on niin kuin monien mahdollisuuksien paikka. No jos ajatellaan, että pidettäisiin tämä perinteisenä ja sitten ympärivuotisessa asumiskäytössä, niin mitä silloin tekisit? Jollakin lailla on synti jättää hirsiä näkyville, mutta nyt sitten taas kun se synti on jo tehty, niin tässä taas kannattaa miettiä sitä, että lähdettäisikö sietämään sitä, että on hirret otettu jo esiin. Tässä on hyvin kirjavat nämä seinät, eli tämä on tehty kierrätetystä hirrestä koko rakennus. Niin voidaan ikään kuin jättää nämä esille, taikka sitten lähteä verhoamaan näitä ihan esimerkiksi ulkoisella puukuitulevyllä, taikka sitten jopa lisälämmön eristyksellä ja 5 senttiä villaa ja kipsilevytys on sitten ikään kuin se toinen vaihtoehto. Mutta niin kuin vaihtoehtoja ja teknisesti hyviä ratkaisuja, niitä on enemmän kuin yksi. Miten tämmöisen vanhan talon ilmanvaihto, mitä siinä tulee huomioida, kun lähdetään miettimään, että miten saadaan ilma vaihtumaan vai tarvitseeko sitä erikseen suunnitella? Sitä on hyvä vähintäänkin ajatuksen tasolla suunnitella, eli ilma on vaihdettava piste. Ihminen tykkää, kun on raikas ilma, rakennus tykkää, kun sitä tuuletetaan. Mutta nyt sitten taas sitä arvioidaan vähän siltä kantilta, että onko meillä täällä tulisijoja, mitkä toimii osana ilmanvaihtoa, ja tuleeko tänne esimerkiksi märkätila ja keittiö, missä olisi mahdollisesti koneelliset poistot. Mutta lähtökohtaisesti, jos me tänne rakennetaan ilmanvaihtojärjestelmä, niin tehdään painovoimainen ilmanvaihto ja tehostetaan sitä koneellisilla poistoilla vähintään märkätilasta ja keittiöstä. Muuten tämä toimii kyllä ihan riittävän hyvin painovoimaisena. Mitä sanot tästä tulisijasta? Meillä on rapattu lämmitysuuni tässä tähtiventtiilillä varustettu, eli se on osa poistoilmanvaihtoa silloinkin, kun ei tulipala pesässä. Pinta on rapautunut, siinä on tullut lämpölaajenemisen aiheuttamia halkeamia, mutta tämä noin äkkiseltään rakenteellisesti ihan asiallisessa kunnossa. Ei ole semmosia isoja halkeamia, mistä tarvitsisi olla huolissaan. Pinta pystytään siis joko ikään kuin otetaan ihan pari päällimmäistä milliä pois tuosta, jonka jälkeen päästäisiin tekemään maalaushommia. Toinen vaihtoehto, otetaan vähän isommin rappausta pois, tehdään siihen uusi sileä rappaus ja sitten haluttu pintakäsittely. Mutta täysin kunnostettavissa oleva. Millä toi saadaan? Onko se joku hiomakone vai mikä, jolla toi pinta hiottaisi? Se lähtökohtaisesti kulmahiomakoneeseen sopivan kokoista laikkaa hirveä pölyhomma, eli täytyy tehdä teltta tähän ympärille, mutta saadaan kyllä pinta puhdistettua. Toinen mikä on, niin otetaan vaan se mikä on ikään kuin irtoavaa pintaa, otetaan se pois ja sitten se mikä on tiukasti kiinni, niin se saa jäädä siihen jo paikoillensa, kun tulee uutta pintaa päälle.
Aivan. No sitten tässä takana on vanhan ikkunan paikka. Ja ikkunat on muutenkin uusittu. Mitä sanot, minkälaista ikkunaremonttia tänne kannattaisi tehdä? Arvovalinnalla liikkeelle. Eli siis nykyiset ikkunat on 50-60-lukua suurin piirtein. Tyylillisesti eivät sovi rakennukseen, mutta ne on kuitenkin perinteiset puuikkunat ja täysin kunnostettavissa olevat näin ollen. Niin nyt sitten lähdetään tekemään arvovalintaa siitä, että kunnostetaanko nykyiset, haetaanko puusepältä alkuperäisen kaltaiset ikkunat vai otetaanko rautakaupasta jopa täysin modernit ikkunat. Eli kaikenlaisia vaihtoehtoja tässä on ja kaikki on enemmän tai vähän perusteltua. Mitä suosittelisit tuolle vanhan ikkunan paikalle? Pitäisikö tähän nyt vetää jotakin sitten pintaa päälle, että se ei jää näkyviin? Vai laitetaanko siihen ikkuna? Perinnerakentamisessa monesti sanotaan, että paikka ei ole häpeä, eikä se saa ollakaan häpeä. Se mikä tässä on, niin tämä ei ole tehty ikään kuin sillä lailla, tämä nykyinen paikkaus, että se olisi tarkoitettu sillä lailla jäämään ikään kuin silmille esiin. Niin tätä saadaan siistittyä huomattavan paljon. Seinä ei tarvitse enää painumistilaa, eli hirsirakennus on painunut jo painumisensa. Me saadaan täyttää tuo ylimmäinen rako, tehdään sinne siisti kaunis paikka, jonka jälkeen se ei nouse sieltä esiin. Sävytetään se paikkapala vielä niin kuin pohjan väriin. Poistetaan lasivillaa olevat eristeet tuosta ja pannaan pellavarivettä päälle. Ikään kuin siistitään se kauniimmaksi, naamioidaan se sinne hiukan paremmin, mutta että ei lähdetä tekemään mitään sen isompaa hommaa. Nyt ollaan täällä talon tuvassa. Tässä on tulisia ja sitten täällä on purettu auki tätä lattiaa. Ja tuolla näkyy myöskin noita hirsiä, ilmeisesti vähän lahovaurioitakin on syntynyt. Niin kerro vähän, mitä tässä lattiassa on tapahtunut ja mitä tälle pitää tehdä, että tästä saa taas ehyen ja kunnollisen lattian. Meillä on tässä päässä rakennusta on hyvin matala ryömintätila. Ja maaperän kosteus on noussut ryömintätilaan ja ryömintätilan ilma on sitä kautta kastunut, jonka jälkeen on seurannut lattiarakenteen vaurioitumista. Eli nyt tässä, oliko tämä tupa, pirtti vai sali, niin tässä alapohjarakenteessa on ihan rehellisiä lahovaurioita, joista johtuen tämä lattia puretaan. Merkitään lattialankut, numeroidaan ne, nostetaan ehjänä pois, varastoidaan piharakennukseen ja sen jälkeen poistetaan lämmöneristeet ja sitten päästään tarkastamaan kantavien rakenteiden eli alapohjan niskojen kunto ja 2 alimman hirsikerran kunto. Ja siinä vaiheessa tiedetään, että lähdetäänkö me vaihtamaan hirsiä vai onko ne korjattavissa vielä paikkaamalla ja kuinka paljon joudutaan kantavia rakenteita lattiasta uusimaan. Ja sen jälkeen mennään varsinaisiin korjaustöihin ja pannaan paikat nippuun. Mitäs mieltä sä oot nyt tuosta alimmasta hirrestä? Onko se ihan vaihtokamaa? No kun sitä äsken käytiin puukolla lävitte, niin siinä oli havaittavissa, että siinä on pintalahovaurioita, mutta ne vauriot ei mene taas näissä kohdissa, mitkä tarkastettiin, ne ei mene edes hirren puoliväliin asti ja silloin hirsi on korjattavissa vielä paikkaamalla. Eli hirsimies poistaa moottorisahalla ja kirveellä hirren lahonneen pinnan, muotoilee sen suoraksi, sitten hän peistää hirrestä tai lankusta siihen sopivan kokoisen paikan, pistää pellavaa sinne eristeeksi ja tiivisteeksi, kiinnittää isoilla nauloilla ja muttereilla sen paikan paikoillensa, niin hirsi on saatu taas kantavaksi, eikä ole tarvinnut ikään kuin sitten vaikka purkaa ulkovuorosta pois, että on saatu se hirsi vaihdettua. No sehän on kätevää, ei olekaan niin isoja tunkkaamishommia. Tunkkaamista pyritään muutenkin välttämään, eli aina kun me nostetaan rakennusta, niin me muodostetaan riski, että muuratut rakenteet, ikkunat, ovet vaurioituu. Niin yleensä hirsimies koittaa tehdä mahdollisimman pieniä nostoja, että hän tekee vain semmoisen pienen kevennyksen, että saa ikään kuin sen vaurioituneen rakenneosan pois ja laitettua uutta tilaa. Miten sitten tämä veden eristäminen, eli mitä tuohon hirren päälle pitää laittaa, jotta siihen voidaan veden eristys tehdä? Pitääkö siihen laittaa levytys ensin vai miten se tapahtuu? Taas kerran, niin kuin kaikessa rakentamisessa, niin myöskin tällä saralla perinnerakentamista on useita eri vaihtoehtoja, mitä pystytään käyttämään. Ihan fiksuja ja turvallisia. Aika usein tehdään niin sanotusti huoneen sisälle kylpyhuone, eli tehdään kylpyhuoneelle sinne hirsihuoneen sisälle omat seinät ja omat lattiarakenteet, jossa on ilmatila joka välissä ja sitten tuuletetaan sitä ilmatilaa. Paperilla oikein toimiva ja fiksu rakenne, mutta että sitten onko meillä taas tilaa niille tuuletusraoille ja uusille seinärungoille? Ei välttämättä, niin ei ole mitenkään huono asia, että me lähdetään rakentamaan niihin alkuperäisiin kantaviin hirsiseiniin niin puisia koolausrakenteita, niiden yhteyteen lisälämmön eristys, sitten tulee märkätilan seinälevytys, vesieristys ja sitten viimeinen pinta, on se sitten maalia, laatatusta, tapettia tai mikrosementtiä. Vaihtoehtoja on tosi paljon.
sama homma, lattioita pystytään toteuttamaan massiivisina betonivaluina tai ohuempina levylattioina, minkä päälle tulee vaan sitten pelkkiä kallistuspaloja. Miten suosittelet tällaisen vanhan rakennuksen lisäeristämistä tai ylipäätänsä onko se tarpeellista? Tarpeellisuus on kamalan suhteellinen käsitys, mutta että monesti se on ihan perusteltu, että parannetaan rakennuksen energiataloutta. Ja se helppo ja yksinkertainen tapa, niin kuin tässäkin kohteessa, niin on lisätä yläpohjaan lisälämmön eristystä suoraan alkuperäisen eristyksen päälle. Eli vintillä on tilaa ja sinne saadaan, siellä on nyt ehkä 15 senttiä sahanpurua, niin sinne kun laitetaan selluvillaa pari 30 senttiä päälle, niin se näkyy ihan oikeasti lämmityskustannuksissa. Sen jälkeen ruvetaan miettiä, että tarviiko tehdä seinärakenteelle jotakin. Eli vanhassa hirsirakennuksessa hirsi toimii seinän runkorakenteena sekä lämmöneristeenä ja myöskin niin pintamateriaalina sisälle ja ulospäin tarpeen vaatiessa. Niin rakennusteknisesti, jos me halutaan seinärakenteelle lisälämmön eristää, niin olisi parempi ja fiksumpi rakenne, että se lisälämmön eristys tuodaan tänne ulkopuolelle, mutta silloin me taas menetetään vanha ulkovuoraus. Nyt meillä nykyinen ulkovuoraus ei ole alkuperäinen, mutta se on kuitenkin 60-luvulta, että se on verrattain vanha ja varsin hyvä kuntoinen. Eli ei ole perusteltua, että lähdetään repiin ulkovuorausta auki sen takia, että sinne saadaan 5 senttiä villaa ja tuuletusrako. Etenkin kun nykyisessä versiossa meillä on poikkeuksellisesti 60-luvun rakennukselle, niin tähän on tehty tuuletusraku siinä vaiheessa, kun nämä ikkunat on asennettu ja ulkovuoraus on uusittu. Niin melkein taas joudutaan, vaikka rakennusteknisesti olisikin parempi tuoda se lisälämmöneristys ulos, niin tässä tapauksessa joudutaan miettimään, että jos me halutaan seiniä lisälämmön eristää, niin mentäisikin sisäpuolelle, etenkin koska sisällä ei ole enää mitään varjeltavia ja suojeltavia pintoja, ne on kaikki hirrellä siellä valmiina. Niin saataisiin sinne laitettua 5 senttiä villaa seiniin, ilmansulkupaperointi ja käytännön syystä kipsilevitys. Vaihtoehtoisesti unohdetaan se villa-asia ja pannaan huokosta puukuitulevyä 25 milliä ulkoseiniin ja 12 milliä väliseiniin. Entä jos haluaa sen hirsipinnan näkyviin? Voidaan jättää, eli periaatteessa hirsi ei tarvitse taas kerran suojaa itsellensä, eli se ulkovuoraus ja maalipinta on lähinnä ihmisen silmää varten. Mutta sitten meidän täytyy hyväksyä se, että meillä on hirsirakennuksessa tämänkin kokoisessa talossa siinä on varmasti kilometrin verran hirsien välisiä varauksia, jotka on sitten taas tuulelle tosi arkoja. Eli jos meillä on nätti pakkaspäivä, jolloin ei tuule, niin hirsitalo ei ole erityisen kylmä. Heti kun alkaa tuulemaan, niin ne hirsien väliset varaukset tarkoittaa sitä, että niistä tuulee sisään ja rakennuksessa on kylmä ja energiaa kuluu ihan tolkuttomasti, että saadaan lämmitettyä. Niin huono vaihtoehto asuinrakennuksessa, piharakennuksessa asia on hiukan toinen. Tuo oli kyllä taas erittäin mielenkiintoinen ja tärkeä tieto. Kiitos sulle oikein paljon, että tulit tänne ja kerroit meille hyvin paljon kaikenlaista perinnerakentamisesta ja näiden vanhojen rakennusten kunnostamisesta. Se on rikkaus, kun saa nähdä eri paikkakuntien rakentamista. Kiitos. Kiitos.